Joo, sehän olisi taas ehtoota, niin siinähän akku poraa, kun näet tuommoinen nyt ruuvin vie, niin systeemi ja niin katsotaanpas tänään, että niin minkä takia tämä viheltää ja miten toimii nopea sieltä tässä systeemissä ja niin suunnanvaihto. Miten tämä on tehty? Eli sehän on näitä 18 voltin litiumi akulla olevia systeemiä, tämä ryöpinverkki, ja näitähän nyt sitten erinäköisiä on, ja kaikissa on sama systeemi sitten, että ne, tai melkein sama systeemi. Eli tämmöisissä niin sanotussa harjallisissa moottorissa, missä on hiilet. Sitten hiilettömät mallit, niin niissä on vähän erilainen tuo nopeus sieltä, mutta niin katsellaanpa tässä hommassa nyt, että niin miten tämä on tehty. Tämmönen portaaton nopeus sieltä, että kun liipasimesta painaa, niin suohan eri kierroksia. Joo, siitäpä lähtee. Tuossa on tuommoinen jonninnäköinen paperi, että niin puhutaan tuommoisesta niin pulssileveysmodulaatio signaalista taikka pulssisuheohjauksesta, niin miten se nyt sitten tarkoittaa, niin katsellaanpas. Jännite menisi niin kuin tuossa pystyakselilla tuolla ja sitten aika on tiellä. Sitten jos niin liipasinta painettaa vaikka vähän aikaa, niin tuossa on esimerkiksi 20% joku tehoasetus, kun liipasimesta on painettu, niin se alkaa pätkiä virtoa jännitettä sillä keinoin, että niin se antaa täyvät jännitteet ja täyvät virrat sille moottorille, mutta sitten se on vähän aikaa hiljaa. Ja taas tullaan toinen piikki, ja tuolle se pätkii sitä. Eli tuo pulssisuhe muuttuu sitten, että minkä aikaa se aina on ajallisesti päällä. Täys jännite ja täyvät virrat tuolla moottorilla. Sitten kun 40% vaikka laitetaan liipasinta painettaan vähän pohjempaan, niin tuolla näkyy, että tuo palakki on vähän niin kuin signaalin muoto tuommoinen leveämpi. Eli se on pitemmän aikaa vielä tuolla tavalla. Ja sitten taas kun 80% pannaan päälle, niin se vielä leviää tuo signaali tuossa ja virta on tuo aikaa päälle, ja sitten tullaan nolla tuossa ja tuossa lähtee tällä tavalla. Ja sitten kun 100% pannaan, eli liipasin on pohjassa, niin silloin se näyttää ihan niin kuin suoraan viivoa, eli se jännite ja virta on sitten niin kuin maksimit, mitä sieltä tullaan sille moottorille, eli täysvientömomentti. Niin tämmöisellä systeemillä suohan sitten semmoinen etu siihen aikaa, että jos ruvettaisiin jollakin vastuksella niin jarruttamaan sitä moottorin kierroslukua, niin suohan se vääntömomentti pysymään sitten niin kuin maksimissa heti pieneltä kierrosalueelta lähtiin tuolla keinoin. Kun se aina niin kuin pätkässä on tuommoisen pienen pätkän ja täyvät sähköt antaa sinne moottorille, niin siitä tullut se ininä sitten tuommoinen, kun se pätkii sitä ja niin aika nopeassa tahissa. Eli mikä sen taajuus sitten milloinkin on, minkälainen sievin yksikkö sattuu olemaan siinä vehkeessä, niin sitten se moottorista tullaa niin kuin tuommoinen magneettinen sähköinen ininä siinä sekkaan, niin se johtuu tuosta pulssisuhteesta sitten, että miten sitä ohjataan. Mutta tuo on se periaate, että jos se olisi vaikka 50% tuosta saasta, niin niin siinä olisi vain 50% vielä periaatteessa niin kuin tuolla tavalla, eli ja 50% pois pieltä tuossa niin kuin jakson aikana tuo ajallisesti tuo moottori. Tietenkin sillä pystyy sitten niin kuin vastuksiakin ohjaamaan ja lamppuja tuommoisia, että niin käypä se muuhunkin kuin moottoriin, mutta moottorissa vaan pitää olla sitten semmoinen niin kuin harjallinen tasavirtamoottori tuo systeemi, että
se toimii sitten sillä tavalla. Tietenkin niin vaihtovirtapuolella on, mutta siellä on sitten turistori- ja triakkisia timiä olemassa, mutta katsellaan niitä joku toinen päivä sitten. Mutta tässä olisi niinku tämmöistä niinku akku tuota niin veivin tekniikkoa ja sitten tuota niin tietenkin tätä pystyy soveltamaan johon niin muuallekin. Et eipähän siinä. Rakennetaanpas tuommoinen ja testaillaan sitten, että niin mitenkä tämä toimii käytännössä. Tuossa on joku tuommoinen jostain akkukonneesta purettu tämä tehonsietoyksikkö, eli tuossa on se liipasin, kun painetaan sitä tuolla tavalla, niin se kulukkoo tällä tavalla. Sitten tullaan käyttösähkö akulta noihin johtoihin ja noista lähtisi sitten niin kuin moottorille. Ja sitten kun siinä on se tuommoinen tuota liipasin, mistä suunnan pystyy vaihtamaan, niin se on sitten tehty tuohon pieneen vippuun, mikä tuossa keskellä näkyy. Se on, onko toisessa tai toisessa lajissa. Ja sitten jos pannaan keskiasentoon, niin se lukihtoo tuon liipasimme, eli se ei liiku minnekään. Tuosta saadaan sitten niin kuin vasemmalle eli oikealle sitä ajettua. Ja tehot sijättyy sitten sen mukaan, että paljonko sitä aina rutistaa kassaa. Katsotaanpas käytännössä sitten, että niin mitenkä tämä systeemi pelloa, kun pannaan tämä sähkö ja moottori perään. Tuosta vähän tuota niin tinnoa ruiskautetaan tuonne piuhajien päihin tuolle, että saadaan tinattua tuo moottori tuohon kiinni. Tuolla tavalla ja tuota niin, tuossa on sitten tuommoinen tavallinen sähkömoottori, että tuohon jos pannaan suoran sähkö, niin se pyörii sen, siinä niin kuin täysin ja sitten ei pysty sietämään. Mutta tuota niin, pannaanpas tuo murikka siihen perään, niin liimataan vähän kiinni näitä naruja tuohon, niin katsotaan miten se rupeaa öhähtämään. No, mennäpäs se nyt olla kiemura tuossa. Noin. Sitten pannaan toisen narrun kanssa vähän liimoa ja karvoa. Tuonne kiinni. Sillä tavalla. Nyt sitten kun tiellä lukkoo, että niin 24 volttia on maksimi ja 18 amperia peräti, että siinä on tuommoinen jäähdytyslevy pantu tuohon pikkunen toiselle puolelle elektroniikalle, että niin jos on vanhoja tuommoisia niinku akkukonneita, niin ei kannata heittää tunkijoille ainakin purkaa ne lähtissä, että tuota niin saapi niistä ihan hyviä osia johonkin harrastekäyttöön. Nyt kun se on tuossa tuolla viisiin moottori ja tuota niin sähköt on kiinni siellä, niin katsotaanpas mitä tapahtuu, että se rupeaa inisemään ihan pikkuteholla, kun painaa tuota liipasinta. Eli se pulssisuhe on nyt sitten minimissä. Ja sitten kun sitä kasvatetaan tänne päin, niin se kirkastuu vähän tuo ääni ja moottorikin lähtee jo pyörimään. Sitten kun tuota niin painetaan pohjaan tuolla keinoin, niin se antaa täydet kierrokset tuolle moottorille. Ja tuossa on silleen, kun liipasimen tuota, niin piästää ylös, niin se pysähtyy kuin seinään tuo moottorikierros tuossa. Niin siinä on tehty semmoinen systeemi, että tuolla
mutikan sisällä, niin se oikosulukko on sitten niin kuin nämä moottorijohot, eli se kun moottorihan tuottaa niin kuin sillä omalla inertiallaan sitten sähköä tuonne johtoihin, mutta sitten kun se pannaan oikosulukkuun tieltä, niin se pyssäyttää niin kuin itse. Että siinä on semmoinen sähkömagneettinen jarru sitten itsessään. Mutta sitten jos tälleen nätisti tuota, niin painaa ja pyssäyttää sen tuolleen, niin se männöi niin kuin vappalla tuon lopun. Mutta nyt kun on täydet kierrokset ja pyssäytetään, niin se on niin kuin heti seis. Ja sitten toinen suunta on tuonne päin. Noin. Ja siinä on vääntömomentti, ja tosiaan tuossa moottorissa, jos ottaa kiinni näpillä tuosta rattaista, niin se lähtee vääntämään ihan kunnolla. Pannaanpas muuntajista virrarajoitukset poikki vielä, niin tuota se ottaa vähän enempi jenkkoa. Noin. Niin kyllä siinä on sitä momenttia ihan niin, että saa sormet poltettua. Heti pieniltä kierroksilta alakkaan. Joo, tämmöisillä pystyy sitten jotain pientä rakentelemaan, että jäätyslevykään ei hirveästi lämpi, niin se on ihan hyvä juttu. Katsotaanpa sitten lisää. Tuossa on sitten tuommoinen joku pikkuinen kytkentäkaavio, että minkälainen se elektroniikka sinne tuota porakoneen akkuporan liipasimen sisälle rakennettuna voisi olla, niin tuota tuossa on tuommoinen ajastinpiiri. Sitten siellä on tuommoinen potentiometri. Ja tämähän toimii sillä keinoin tämä piiri näin vähillä osilla, eli tuota niin se pulssittaa sitten tuota piätetransistoria tuossa. Ja antaa niitä pulssia sitten tuolla keinoin, että kun tuolta tullaan käyttöjännite ja moottori on siinä tuolla keinoin, moottori kun on induktiivinen kuorma, niin siihen on tuommoinen suojadiodi pantu vielä rinnalle tuohon, mutta tuota niin moottorin läpi kun se virta rupeaa kiertämään, niin tuo transistori tuossa sitten niin kuin maadottaa sitä tuonne ja pulsittaa sitten tämän tuota niin piirin mukaan sitä moottorin kierroslukemaa. Niin tuota tuossapa on niin tuommoinen pikkuinen piirilevyn tapainen tuolla keinoin. Noin. Ja sitten on tuota niin säkillinen osia tuossa. Tuolla keinoin. Niin ruvetaanpas näistä kahtelemaan, että niin saadaanko kasattua tuommoinen tuota moottori sijävin näistä. Elikkä ei muuta kuin tuossa kalovia kuumaksi vaan ja tuota niin sillä keinoin niin puuhailemaan. Tuostahan se pitäisi ruveta askartelemaan, niin pannaanpa siihen ensin tuota osia kiinni tuon kytkentäkaavion mukaan, niin katsotaan miten se rupee pelittämään. Eli tuonne tulisi tuommoinen isen kanta ensin. Pikkusen tuolta laitetaan noita käpäliä linttuun tuolle, että se siinä kestää kiinni. Sitten siinä on konkkia ja transistoria. Tuokin näkyy olevan tuommoinen niinku TIP 121, joo. Elikkä Darlingtoni transistoriini. Tuolla on semmoinen piirrosmerkki. Periaatteessa siinä on niinku kaksi transistoria sisällä ja sitten on kanta, kollektori ja emitteri ulospäin vaan tuota. Eipä siinä, niin pannaanpas tuokin paikalle ja se näkyy tulevan tuonne hyvin pitkälti.
sitten sillä näkyy olevan muitakin tuota, niin pari vastusta ja konkkoa tuolla keinoilla. Heitämässä vaikka noista konkista liikkeelle, niin tuo 100 mikro. Se on C4 silloin. Eli tullaan tuonne ja sitten kun se on eleko, niin tuota pitempi jalka on niinku elektrolyyttikonkassa tuo plussa ja sitten miinuspuoli on tulleen niinku merkattu tuohon konkan kylykkeen. Tyrkätäpä se tuonne. Noin. Sitten olisi konkkia siinä tuommoisia pienempiä. Tuo olisi 10 nanofaradia, eli C2. Tyrkätäpä se tuonne omalle paikalle. Sitten on 100 nanosia konkkia, on 3 kappaletta. Eli C1. Tämä menisi tuonne. Sitten on C3. Se on tuolla hyvin pitkälti. Ja C5. Se tulisi tuohon. Tuossa näkyisi olevan toinen diodi 4007. Se on vähän topakampi jo, niin tuota, se on T2, eli se tulisi tuonne. Pannaanpa se sinne kiinni. Noin. Sitten olisi vastuksia tuossa. Katsotaanpas mikä tuo on. Ruskea, musta, punainen. Eli 1-0 ja 2-0. Niin se olisi silloin kiloohmi. Eli tuota niin R3. Ja tullaan tuonne. Tuolla tavalla. Mikäs tämä ruskea, musta, oranssi, eli 1-0 ja 3-0, 10 kiloohmia. Se olisi R1. Ja tullaan tuonne laittaa. Noin. Sitten on yksi vielä. Mikäs tämä on? Joo, se on tuota niin. Onko se vihreä, harmoa ja musta, kun se on tuo viimeinen väri. Ei, kun se on sininen, tarkemmin katsottuna. Sininen, harmoa, musta. Joo, eli 68 ohmia. Se on R2. Eli tulisi tuohon sitten. Noin. Siinäpä se sitten on, niin ei muuta kuin liimoillaan kiinni vaan tuossa. Tuosta vaan ruvetaan tuota niin räpsimmän.
Siinä voisi olla joku semmonen juotostelinekin ihan hyvä, mihinkä tuon levyyn laittaisi kiinni, niin se ei karkko aina kyynsistä. Mennään se tuosta pikkuhiljaa näinkin. Tuosta kun ensin räpsiin nuo vähän tuota niin isommat osat kiinni, niin saa sitten harvennettua vähän tuota. Leikataanpas tuosta vähän poikkeen noita pätkiä, niin tuota ruppee tuota niin selkiytymään tämä. Tähän saas pikkusen enempi tuota virran kestoa sitten, kun tekee sillä keinoa, että niin tämä transistori vaihtaa vaikka johonkin MOSFETiin taikka sillä keinoa, niin saa sitten vähän isompia virtoja ajettua sillä läpi. Mutta tuota niin mennään se tämmöisellä pikkukäytöllä vaikka johonkin askarteluporraan joku kierrosnoppi, jos sieltä, niin tämmöisellä onnistuu ihan varmasti. Tai semmosin pikkusin vehkeisin. Noin. Siinäpä ne on nuo kiinni ja sitten tempastaan tuota niin tuo mikropiiri kanta tuohon vielä, että niissä kannattaa sen verran tarkkana olla kyllä, että niin tuota ei tule tuota niin semmosia tinasiltoja noihin pieniin käpälin väliin, että missä se nyt pysyisi sen aikaa tuossa. Tämä on ihan niin kuin vastaava systeemi, mikä oli siinä niin kuin Jaakobin tikkaissa, kun oli se yksi video, että niin tuota ajettiin sillä pulssisuhteella sitä tuota niin tuommoista tuota niin auton sytytyspuoloa. Eli nyt siinä on
kytkennät tehty. Tuolla keinoin. No pannaanpa sitten tuo lutikka siihen. Tuo on ihan perinteinen tuommoinen NE555 piiri, niin tuota. Sittenhän on semmoinen hyvä huomio, että kun tuommoinen mikropiirin kanta tullaan, niin siinä on lovi yhdessä piässä. Eli tarkoittaa sitä, että kun tuossa lutikassakin on lovi toisessa piässä, niin ne pitäisi mennä silleen yhteen, että se tuota niin näyttää sen mikropiirin oikein asennon siihen. Sitten vaan palokastaan kiinni se tuohon tuolle. Eli kun nyt tuo, pannaanpas tuo pätkä tuonne paperille, niin ei häirihe. Nyt kun se lovi on tuonne päin, niin sen alta löytyy ykköspinni ja 1, 2, 3, 4 ja sitten lähtee 5, 6, 7, 8. Eli ykkönen ja viimeinen on aina niin kuin noissa vastakkain tuolla keinoin. Turataanpas siihen piuhat kiinni, niin katsotaan pellokossa. No niin, nyt kun sitä jatketaan tuossa, niin pannaanpas tuo moottori vaikka kiinni, mikä äsken niin oli tuossa. Katsotaan, että moottorille tullaan nuo kaksi tuolta. On sen verran paksuja johtoja tuoda tuossa, jotta niin tuota pannaan tuohon piirilevyyn suoraan. Turataan kiinni tuota nyt. En mene tuosta reiästä läpi, että toimii se testinä tuolleen niin ihan hyvin. Tuohon vaan lämmittää ne kiinni. Sormet käryvää, mutta epähän tuossa. Ei ole ensimmäinen kerta. Sitten tuota niin tuossa jättää johon pätkä, niin pannaan kytkennälle sitten niinku miinus. Miinus tuohon, jos nyt mennään tuosta reiästä läpi tuo johto tuolla keinoin. Ja plussa pannaan tuohon viereen. Noin. Sitten tuota niin nuo kokeillaan turata kiinni tuohon oikealle paikalle. Tuohon vaan tuolla keinoin ruiskautetta. Nehän on siinä. Sitten katkaistaan nuo pätkät poikkeen. Tarkistetaan kytkentä, jotta niin ei ole oikosolukuja tinasiltuja missään tuolla. Siinä näkyy tulevan jo työjohtajakin kahtomaan, että varmaan kaikki mennään hyvin. Hyvin tuossa, niin ei muuta kuin sitten ruvetaan kokeilemaan sitä, niin pellaako se. Pannaan sähköä sekkaan. Eli tuossa nyt on tuota niin, pannaanpas tuonne joku vaikka tuommoinen 10 volttia suurin piirtein. Plussa ja miinusta, niin tuota pannaan tuo plussapiuha tuonne ja miinus pannaan tuonne. Sehän rupesi örisemään heti, että. Ja nyt sitten kun tästä ruvetaan kiääntelemään, niin katsotaanpa rupeeko moottori pyörimään. Tuolla rupeaa pyörimään. Vähän kankkee tämä moottori tähän hommaan, mutta tuota niin sehän toimii. Eli tuosta nyt voidaan sitä pulssisuhetta muuttua sitten niinku nollasta tai melkein nollasta niinku 100%. Tuossa on sitten täällä tuolla keino. Ja siinä se vientämomentti pysyy sitten niinku isompana tosiaan, että askartelu porille ja semmosiin, niin tuota niin tuossa on ihan hyvä tuota niin tuommoinen pulssisuhe tuota niin
kierrosnopeus sieltä jollekin sähkömoottorille. Tällä tavalla. Ei kun toimi. Joo, sitten kun se suunnanvaihto kytkentä, että niin tuokin lirpukka, että niin mitenkä se pello. Se on tehty tuonne sisälle semmonen kytkentä, mikä vaihtaa sen moottorin käyttöjännitteen nappaisuuden, niin sen pystyy tekemään vaikka tämmöselläkin tuota niin vipukytkimellä. Tai sitten semmoisella niinku on-off-on kytkimellä, missä on tuossa keskellä sitten niinku nolla. Ja sitten on kummatkin laajat. Elikkä siinä on kaksi kertaa vaihtokoskettimet ja tuota, niin se heittää tuosta keskeltä aina niinku jompaan kumpaan laittaa. Ja toisella puolella on sama homma. Elikkä nyt ne jos tuostakin kytkimestä ruvetaan tekemään, niin nuo navat on niinku tuolla tavalla. Niin otetaan vaikka noista keskimmäisistä tuota niin moottorille miinukset ja plussat tuolla keinoin. Ja sitten näihin tuodaan tuota niin plussa ja miinusta aika toisinpäin, ihan miten vaan. Ja sitten nuo laitimmaiset heitetään niin kuin yhteen ristiin tuolla keinoin. Niin silloin tämä käyttöjännite aina vaihtaa tällä toisessa lajissa niin kuin nappaisuutta sillä keinoin, että niin moottori pyörii eri suuntiin. Nappaisuudella ei ole väliä sillä keinoin kumminkopäin laittaa, että niin kahtoo sitten tilanteen mukaan sillä paikan päällä, mikä on hyvä millekin värkille. Mutta semmonen siinä on sitten. Ja sitten näissähän oli vielä se, että niin se oikosulukko sitten kun tuo liipa siinä on tuossa yläasennossa, niin tuota se oikosulki sitten niin kuin nuo moottorin piuhat tuossa, että siihen tullut se niin kuin moottorin jarru sitten tuolla tavalla. Mutta joo, tämmösiä pikkusia juttuja tuossa tänä päivänä, niin tuota jatketaanpa siitä, niin palataan astialle.